ensimmäistä puoliaikaa. Voisin kuvitella, että Gnista Kinee jonkinlaisia muutoksia tuossa hakee, kunne Mika jälleen paikassaan ja se on hattutemppu. Se on hattutemppu, 36. minuutti ja Mika iskee kauden 7. osumansa. Se on 7 maalia 3 peliin. Käsittämätön kaveri, espanjalaishyökkääjä jälleen kerran maalin teossa ja KTP jo 3-0. 3-0 johtoon ja näyttää kyllä, että tässä tämä peli paketoidaan tässä reilun puolen tunnin aikana. Mäkijärvi tällä kertaa se syöttäjä. Ja on millin tarkkaa viimeistelyä, siinä ei Maanojalle ole mitään asiaa. Ja Mika jälleen kerran maalin teossa. Huudetaanko siellä sitten avustajan suuntaan, että olisi ollut paitsi on joka tapauksessa, sitä se ei ollut, vaan KTP 3. maali Mikalle tähän peliin ja on hurjassa.